No niin, terve. Ollaan tultu tänne Joensuun kartingcenteriin tänään ja lähdetään ajelemaan vähän kartingia tässä. Jännittää ihan pikkusen, niin kuin varmaan sillä kotikatsomoissakin. Meillä on tänään ajelemassa tänään Karoliina, Inka ja siellä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä Sonia. No, meillä on semmonen kisan idea tässä, että nopein aika voittaa. Me ajetaan 10 kierrosta ja tsekkaillaan miten käy. No niin, nyt on kisailtu täällä Joensuun kartingcenterissä. Sortavalla katu 2C:ssä. 10 minuuttia ajeltiin. Meillä oli kierroksia semmonen 20 vähän plus miinus. Sinne kieppeille ja siellä voi varmaan kotikatsomassa kaikki veikata, että kuka opas tänne sitten voittikaan. This guy! Eli siis minä. Toinen taisi olla Inka kenties ja Sonia ja Karoliina oli viimeinen, mutta erot oli aika pieniä. Tosi tasainen kisa oli. Et, mimmit loppufiiliksiä, mitä tykkäsit? Ihan sairaan kiva. Tuli se kyllä uudestaan. Ihan kyllä, aivan hemmetin kiva. Tämmönen oli meidän homma tänään. Käytiin kisailemassa ja hauskaa oli. Ja kartingcenteri, jee! Yeah.